Miksi te kutsuitte minut? Kun ajoimme tästä ohi, niin tässä seisoi mies ja katseli tähtiä. Ja sitten se käveli pois. Ja hän oli selvästi murhannut ihmisen. Mistä te niin päättelitte? Hänen täytyy olla murhamies. Eihän nyt kukaan tässä seisoskelisi ja katselisi tähtiä ja sitten kävelisi pois. Sitä paitsi hänellä oli musta toppaliivi yllään. No siinä tapauksessa lienee parasta, että ammun muutaman varoituslaukauksen. Tehkää niin. Pähkinänsärkijät on ensimmäinen suomalainen mainosdraama. Tämä on meidän tekijöiden kannalta oikeastaan ihan aitoa, hulvatonta draamakomediaa. Hyvin erikoiseksi tämän hankkeen tekee se, että tämä on alusta loppuun fiktion ja mainosten tasavertaista sekoitelmaa. Pähkinänsärkijät on mainonnan näkökulmasta oikeastaan mainos. Että tässähän on tämmöinen draamaohjaaja, joka ohjaa tämän koko 15 minuuttia. Ja hän ajattelee, että hän tekee draamaa 15 minuuttia ja mainostaa taas näkee, että hän tekee mainosta 15 minuuttia. Eli mä näen sen pelkästään mainoksena. Helena ja Harri Pähkinänsärkijät on tämmöinen pariskunta, jotka on älykkäitä ja fiksuja, mutta se ei aina välttämättä tule esille, koska he ovat päätöksissään ja ajatuksen juoksussaan poikkeuksellisen nopeita. Molemmat epäilee koko ajan kaikkea ja kaikkia, mitä näkevät ja kokevat ympärillään. Jos Helena esimerkiksi näkee, että maassa on rautanaula, niin hän epäilee ihan taatusti, että joku murhaaja on pudottanut sen rautanaulan, koska kuka muu kuin murhaaja tarvitsisi ruosteista rautanaulaa. Ja se tulee niin salaman nopeasti se Helenan päätelmä, että Harri taas hieman tossun alla olevana aviomiehenä ajattelee, että okei, jos Helena näin sen ajattelee, niin toden totta, sehän on totta, rautanaula, ja Helena kertoo, että siinä on murhaaja. Aivan, murha on tapahtunut, ja nyt täytyy äkkiä soittaa etsivä näädälle. Ne soittaa aina rikosetsivä näädälle, joka on heidän tämmöinen tukipilarinsa, koska he näkevät rikoksia, ennen kaikkea rikoksia ja tragediaa joka puolella. Tässä tuli sanottuakin sitten etsivä näädän hahmo. Etsivä näätä on sarjan kolmas pyörä. Hänestä tulee kolmas pyörä, koska paitsi että Helena on kova epäilemään ja epäröimään, niin hän on erittäin kova myös rakastumaan. Ennen kaikkea hän rakastaa siis tietenkin tätä ihanaa ja ihastuttavaa aviomistään Harria, mutta aina sitten kun tulee joku jännittävä hahmo kohdalle, lähinnä se on nyt sitten tämä etsivä näätä, joka sentään on rikosetsivä ja hänellä on ihan oikea pistooli. Niin Helenan luonteenlaatuakaan ajatellaan, niin on ihan itsestään selvää, että Helena heti iskee silmänsä tähän etsivä näätään. Draamaa, komediaa ja kovan tason kähmintää. Pähkinänsärkijät 6 päivänä viikossa. Mä haluan balettitanssijaksi! Koskettava tarina rakkaudesta musiikkiin ja vihasta balettiin. No uusia mahdollisuuksiahan siis tästä tulee lukemattomia. Aikaisemmin tämmöinen perinteinen tilannehan on se, että mainonnan tekijälle annetaan 15 sekuntia aikaa, sitten annetaan hirveästi asioita ja tuotteita, mitä pitää tuoda esiin. Sitten sä teet käsikirjoituksen 15 sekuntiin ja sitten jokainen sanoo, että eihän tässä ole mitään niistä asioista, mitä piti olla. Tässä on ollut mahdollisuus 15 minuuttia kehitellä minkälaisia juonenkäänteitä sun omille mainoksille ja tuotteille. Helenalla ja Harrilla on myös tytär, 11-vuotias Camilla, joka on semmoinen hieman pikkuvanha, mutta on aihetta ollakin, koska jos ajatellaan tätä perherakennetta, niin se on ehkä Camilla nimenomaan, joka sieltä sitten ne lopulliset totuudet laukoo. Camilla hieman ulkopuolelta kuunnellen
ajattelee, että hetkinen, jos maassa on rautanaula, niin sehän on voinut pudota ihan keneltä tahansa. Ja kun hän sitten sanoo sen vaikkapa isälleen, että hei isä, eihän se nyt vielä kerro mitään, että maassa on rautanaula, ei tässä ole mikään murha välttämättä tapahtunut. Niin silloin nämä vanhemmatkin pysähtyy, että ai niin, loistavaa. Se on ihan totta, ei ehkä murhaa olekaan tapahtunut. No tämähän on ihan loistava tilanne siinä mielessä, jos ajattelet, että sä olisit esimerkiksi tekemässä James Bond-elokuvaa. Ja siinä on 2 tunnin elokuva, siellä on ohjaajat, kaikki käsikirjoittajat, kaikki siellä hääräämässä ja tekee sitä omaa elokuvaansa. Sitten sä marssit sinne ja sanot, että tästä kohtauksesta tehdäänkin pikkasen erilainen. Että laitetaan, jos nyt James tulee tuolta noin, tällä meidän urheiluautolla tähän, sitten se ottaa vähän tuosta energiajuomaa, sitten sen jälkeen Halleberry siihen kyytiin, ja sitten James voi lähteä ajan siitä, näyttää peukaloa ja sanoo, että nää toimii. Ja sitten sanoo, että ei, hetkinen, James, tuppa takas, laita vielä lippalakki päähän ja nyt annat mennä. Ensin rakastuminen tapahtui 3 sekunnin sisällä. He näkivät toisensa ja naks, siinä se oli. Päättivät saman tien, että avioidutaan. Kului 2 tuntia. He olivat jo hakeutuneet Helsinkiin suurkirkkoon ja just ennen papin aamenta tuli ensimmäinen perheriitakin. Totta kai, koska he ovat nopeita. Riita tuli, se tuli siitä, että kun Harrihan oli alun perin Harri Särki ja Helena oli Helena Pähkinä, niin Helena ei halunnut olla Särki eikä Harri halunnut olla Pähkinä. Mietittiin, että mitä tehdä. Kompromissi, ihan hyvä kompromissi. Sinällään oli se, että heistä tuli sitten aviopari Pähkinänsärkijät. Eli Harri ja Helena Pähkinänsärkiä seikkailevat nyt sitten yhteisellä nimellä ja molemmat ovat olleet tyytyväisiä tähän ratkaisuun ainakin toistaiseksi.